miten se onkin mahdollista, että joka ikinen syksy mun kalenteri menee ihan tukkoon? Moi kaikille, it's me, your girl. Jos olette ihmetelleet, miksei musta ole somen puolella juuri kuulunut ja uusia videoita on kevään jälkeen tullut vähemmän kuin koskaan aiemmin, niin syynä on yksinkertaisesti se, että mä olen ollut kiireinen. Tässä näkyy joitain asioita, joita mä olen tehnyt tässä syys-lokakuun aikana, mutta useimmista puuhista mulla ei ole edes kuvia tai videoita, koska en ole ehtinyt niitä ottaa. Sen lisäksi, että mä käyn päivätöissä, teen vapaaehtoistöitä, käyn 2 tai 3 viikossa tanssitunneilla ja yritän hoitaa pakolliset kotityöt, niin syksyisin on kaikenlaista muutakin kalenterin täytettä. Joensuussa tapahtuu tosi paljon kaikkia kiinnostavaa, varsinkin loka-marraskuussa on keikkoja, taidetapahtumia sun muuta. Viikonloppuisin aika usein joko reissaan muualle Suomeen tapaamaan tuttuja tai kestitsen muualta tulleita vieraita kotona. Lisäksi kaiken tämän keskellä mä yritän valmistautua joulukuussa pidettävään JLPT-kokeeseen, joten kaiken tämän keskellä videoiden kuvaaminen ja editointi on jäänyt aikas vähin. En ole hävinnyt mihinkään, kärsin vain akuutista aikapulasta. I shall return. Bye!